Hei Niina, tervetuloa Inton studioon. Into on olemassa yritysten menestystä varten. Mitä sinä teet Intossa tämän mission saavuttamiseksi? No joo, mä työskentelen viralliselta titteliltäni kaupunkikeskustan kehittäjänä. Eli paljon keskustan yritysten kanssa järjestetään erilaisia tapahtumia ja mietitään sitä keskustaa alueena, missä olisi yritysten aina vaan parempi yrittää, toimia ja palvella asiakkaita. Mutta sen lisäksi mä teen toki paljon kaikkea muutakin. Mä muun muassa autan yrityksiä löytämään uusia liike- ja toimitiloja. Sparrailen yrityksiä heidän liiketoiminnan monissa eri osa-alueissa ja lisäksi saan tehdä myös sijoittumismyyntiä, eli houkuttelen uusia yrityksiä sijoittumaan Seinäjoelle. Sulla onkin aika tommonen laaja toimenkuva, mutta mitäs muuta sitten vielä Intosta saa? Minkälaisia palveluita Into tarjoaa yrityksille? No joo, meillähän on siis valtavasti erilaisia palveluita, mutta jos nyt muutaman mainitsen, niin alkavien yrittäjän palvelu, se on aina hyvä nostaa esiin. Eli mikäli suunnittelee uutta liiketoimintaa, ei ole kenties koskaan ennen yrittäjänä toiminut, tai vaikka olisikin yritystaustaa entuudestaan, niin kannattaa napata kyllä tämä palvelu käyttöön. Eli autetaan yrityksiä syntymään ja sen lisäksi esimerkiksi autetaan yrityksiä löytämään uusia tontteja. Joko täällä jo olemassa olevalle yritykselle, joka etsii sitten oman kasvun tueksi uutta paikkaa, tai sitten tosiaan sille kenties uudelle sijoittuvalle yritykselle, niin täältä sopiva paikka. No minkälaisille yrityksille Inton palvelut sopivat? No Into on siitä kiva yritys, että me palvellaan ihan kaikenlaisia yrityksiä. Eli ihan yrityksen koosta riippumatta palvellaan pieniä ja suuria ja ihan yhtä lailla kaikkien toimialojen yrityksiä, eli ei olla mitenkään kranttuja sen suhteen. No mitä ne palvelut maksaa? No käytännössä kaikki meidän palvelut on täysin maksuttomia. Et muutama seminaari saattaa olla, mikä on tosi spesifiä, saattaa jonkinlainen osallistumismaksu olla, mutta muuten meidän palvelut on kaikki kyllä maksuttomia. Siitä ollaan tosi ylpeitä. No mitenkä niiden Inton palveluiden äärelle järkevimmin pääsee? No jos Into ei vielä ole kovinkaan tuttu, mutta nettisivuille löytää, niin sieltä nyt löytyy kaikki intolaiset, eli meidän yhteystiedot löytyy sieltä. Jos ei ihan tiedä, että mikä palvelu olisi itselle se oikea palvelu, eikä tiedä välttämättä, että keneen intolaiseen olla yhteydessä, niin riittää, että on johonkin yhteydessä. Me kyllä sit ohjataan oikean henkilön tai oikean palvelun ääreen. Meidät toki löytää myös somesta. Eli Facebookissa ja Instagramissa ja LinkedInissä ollaan yhtä lailla. Näin helposti se käy. Kiitos. Yes.